Sola kapenee, laukkaa, tuleeko vastaan seinä vai aukeako tie uudelleen? Punaisen ja okran ja hiekan eri sävyt raidoittaa näkökentän. Pelkkää viivaa ja edessä häämöttävä piste. Kasvaako piste tarpeeksi nopeasti? Aukeako tie? Current horse ja pieniä kuolemia. Virtaa. Toivon merkitystä ei voi aliarvioida, kun lauma villihevosia rynnistää sokeasti yhä kapenemaan verenpunaisten vuorten välissä sinisenä suonena juoksevaan solaan. Satoja kiloja kuumana liikkuvaa lihasta repimässä täysillä kohti jotain, varmana ainoastaan siitä, että ympärillä kaikki muukin liikkuu ja on osa vyöryvää massaa. Nuori yksilö alkaa pohtia, mitä edessä mahtaa odottaa, ja nyt osana virtaa ei ole enää hyvä, ja koko kauhu iskee sekunnin sadasosan aikana lyöden silmien taakse ja kaulan ympärille kuin lehmipojan lasso, joka pakottaa pyrkimään vastavirtaan yhä iltövän liha-aallon keskellä. Repii kaikilla jäljellä olevilla hevosvoimillaan. Current horse ja vauhti kiihtyy, virtaa vastaan. Vauhkoontunut villivarsa koittaa kääntyä, haukkoo henkeä kuin hukkuva kosken kuohuissa. Paniikissa se polkee alleen orit ja tammat, jotka yhtenä virtana kiihdyttävät kohti varmaa kuolemaa, karvapeite kimaltain kuohuvan veden lailla armottoman auringon alla. Varsa ui vastavirtaan, vyöryvä lihasmassa kavioiden alla. Eteneekö vai onko se vain optinen illuusio? Current horse ja ovi perässä kiinni. Virtaa vastaan. Kiitos.